metässä. Täällä on puolukko mukavasti. Ei puolukko, kuin mustikka. Mustikan vartta on kovasti täällä. Tästä saas kyllä. Pitääpä ilmoitella. Mitä on tekemässä? Joo, metässä. Mä oon metässä, marjassa en oo. Täällä korpit huudi tässä. Läisin katsomaan, onko täällä kissa. Korpit huudi. Kissa läksi ehtimään, kun se on vielä. Itselleni on. Häväksissä on. Itikat syöpi hirveesti. Kissoa läksin kahtomaan. Ei tällä löydy. Ei tällä löydy sitä. Mie eppäle vaattele. Nyt eksytti. Tuolla se pelto on, tuo yksi pelto. Mutta emme tuonne pitkämmätä kävellä. Mitä sitä suoraan? Tänne päällä. Korpimehtä on. Ja nyt se läpi pääse. Kello on 9. Mikä sitä mä läpi en? Oikein. Itikat tällä syöpi. Rakkaa näkki tuolta. Ei eksytty vielä. Ei eksytty tänne meitä. Tästä on hakattu. Ei se levy komeroi on. Jos olet paikannuslaike niskassa, niin sitten se nähnyt olisi, mihin se olisi mennyt. Tästä ajettiin ennen. Tässä oli tie ennen tuon. Ajettiin heineet tuolta. Nyt siltä purettu pois. Tuolla oija putosi. Tuolla palasi ojaa, joku metrinen oja oli yli. Heinäpouvat kun tulis, niin saisi ihan tähän. Isäntä saisi ottaa ne heinät pois. No niin. Mieppä lähden nyt. Ei löytynyt. Tees pitkä me ollaan ravattu nyt tässä. Nyt kun tulis heinäpovat tulis, niin sitten saisi kaavettua kaikki nämä. Nyt mitä tuli hiki. Tuli hiki. Itikat syövi hirveesti. Nyt pitää lähteä juomaan vettä. Onpas tässä heinä. Se ottaa tää roppisi, se kasvaa tää heinä. On se on vihulaisi. Ei löytynyt, ei. Okei, no miten. Pidä syömään hirvetin. Joo, en ennen voinut huuva. Tuonne pääsin mä, niin tuonne tuolta mennään, että se tulla aina. Mä en kuolemaan menettä. No niin. Ei muuta, ei löytynyt, ei. Ei löytynyt. Mä tarkistin tuossa, kun iän kului tuossa
Mä tässä kuuluu vaan. Vielä puorma. Varmaan on nukkunut. Tuota, tarkistin kun huutivat, niin kun lähti linnut. Niin ottaisin ne huuttajat. Suolliset appellot. Jos siellä katsoo, kun mä täännö, niin... Jänis, kun se painu. Jänis läks tuosta. Siellä jäniksi kovasti. Paljonko rusakko ollut. Kovasti läks tuosta. No niin. Ei muuta. Hyvää yötä, vaikka en mennäkään nukkumaan vielä. Onpas. Roskat kenkiin jäi nyt. Nyt on jo, ollaan toisessa aamussa jo. Vettä on tullut 1-3 tuntia on tullut vettä melkein. Sottaisin mennä kasviin muodet tuonne, mutta en tänne nyt uskalla mennä mihin. Nyt on muonanta ammu mennä. Vettä. Vettähän se vain oli. Tuosta on niin... Tää kahtuu myöhempään tuo kasvi. Kasvimua homma tuossa. Kun... Tuolta olisi ottanut heiniä pois. Sammaa syssyyn. Onko siellä? Onko siellä amppissi? Kyllä oli eilen hyvä keli. Se menee tuon. On siellä. Eilen miten hyvä keli oli. Tuollahan näkyy se pesä. Antaa olla vaan. Tuossahan tuo on. Tuossa näkyy. Ihan on harmoita tuossa välissä. Oi, oi, ai kenut. Niin tuossa näkyy. On aika iso. Ei kehto hajottu. On linnulle ruokko. Joo. Meillähän syömään nyt. Eilen oli kuuma päivä. 150 kilometriä on pyörällä. Eilähän tule, emme pahoa tie. Älä tule tänne. Oi. Roskutekkäät elikkeitä tuossa. Joo, no niin. Me lähden nyt syömään, niin kuin sanon äsken. Sitten pitää oikeastaan niin, sinne kasvimuolle kahtua. No niin.